kyllähän ne juuret palaa tietysti musiikkivideofestivaaliin. Niin musiikkivideofestivaalit kun Oulussa ruvettiin järjestämään, niin sitä kautta me sitten oltiin kontakteissa tähän musiikkivideofestivaalin järjestäjäorganisaatioon. Ja silloin heillä oli jo tavoitteena, että tulee kaikennäköisiä oheistapahtumia. Ja ne halusi sitten, että me oltaisiin yksi sellainen oheistapahtumien toteuttaja. Ja mehän tietysti innostuttiin siitä, koska todettiin, että tämmönen mekaanisen musiikin juttu täytyy siihen saada myös kasattua. Ja se lähti ensimmäinen käynti tämmöistä ihan onnellisesta ilosta ja tekemisen halusta ja katsottiin, että miten Oulussa voisi tämmöinen toimia isommin. Toki meillä taustat oli sitten sillä, että meillä oli hirveän paljon kaikkea muita projekteja, tämmöisiä warehouse-bileitä ollut ja muutenkin house- ja techno- ja dance-puoleen liittyviä juttuja, että ei me niinku amatööriä oltu sillä tavalla. Ne luotti meihin ja halusivat, että antavat vapaat kädet ja sanoivat, että tehkää mitä haluatte. Ja me keksittiin sitten Tunnel ja Time Tunnel lähti oikeastaan. Se lähti siitä, että me esiteltiin niinku ensimmäisessä Time Tunnelissa niinku koko tää niinku tämmönen musiikillinen jatkumo niinku vuosikerroilla. Soitettiin sitä vanhempaa house, rave, techno-juttuja ja sitten se siitä niinku kasattu ja meni eteen. Elektronisen musiikin historia tavallaan. Niin oli. Me soitettiin niinku historiaa läpi siinä, esiteltiin ihmisille mikä se just on. Se jäi sitten se Time Tunnel nimi elämään paljon vahvalti sen takia, että tää on niin poikkeuksellinen aika. Tää on 11.7 aamulla ja me oltiin hyvin tyytyväisiä siitä, että Oulun poliisi ja virkavalta suhtautui siihen myönteisesti, että me saatiin 7 huviluvat. Kaikkien kommentusten jälkeenkin. Kyllä joo, että me ollaan paljon niiden kanssa väännetty sitä asiaa ja nyt kun tää homma on vakiinnuttanut paikkansa, niin kaikki menee niin helpommin ja meillä on hyvä maine ja kaikki perustuu ihan vaan tähän musiikkiin ja tanssimiseen ja niin kuin ihmiset tuolla on, niin ne tulee kyllä tänne lösseissä isoissa porukoissa, mutta ne on aika monesti sillä tavalla tuolla, itse kun ne viihtyy tuolla salissa, niin ne on yksin yhdessä. Eli ne on läsnä niin se itsensä ja sen musiikin kanssa. Ja koko ajan vuosi vuodelta ollaan pyritty kehittämään tätä tapahtumaa niin kuin valaistuksellisesti, somistuksellisesti. Myöskin sitten se, että me ollaan kasvatettu näitä tiloja, mikä meillä niin koko ajan on enemmän ja enemmän tässä tarjolla. Tänä vuonna eka kertaa meillä on tässä tämä kahvila käytössä ja tässä on niinku funk soul rap-osasto juttu. Se on semmoinen, että me halutaan kokeilla, koska meillä on hyvät tekijät siinä. Se on tämän puolen juttu. Sitten tietysti tässä on Chill Outti, joka viime vuonna saavutti aika mukava suosio ja se sopii hyvin tähän loppuyönä sitten tällä puolella. Rene vetää sen sitten ja sitten UG on tuolla. Eikö Jari soita kanssa? No Jari soittaa tässä alussa niin rytmit tähän alkuun. Se Jari käynnistää tän puolen ja sitten pojat jatkaa. UG on tietysti oma luku sinänsä, että UG:ssa nuoremmat teit ja tämmöiset tyypit, joilla ei vielä niin hirveästi soittokokemusta ja muuta. Niin se underground, niin se on semmoista house-musiikkia ja tämmöistä klubi-meininkiä enemmälti vaan. Undergroove on meidän klubi, joka on 2 vuotta toiminut tässä Oulussa ja viime vuonna meillä oli eka kertaa täällä se klubiperiaatteella ja nyt päätettiin tuoda se tänne. Musa siellä on vähän varioitu, siellä on housea, niin laajasta laitaa vähän kevyempää housea, soulful housea, sitten tulee pumpin housea ja myöskin sitten jungle ja breakbeat. Jungle house. Tulee kans. Se on ihan, meillä on ihan oma jungle DJ sitten. Et siinä on niinku tämmöstä vaihtelua, ettei oo kokemusta sitä. Täällä on DJt ja VJt paikalla ja valomiehiä on sitten tässä isossa salissa. Tommi hoitaa sen ja UG hoitaa Esa. Meillä on sitten muu henkilökunta täällä, joka vastaa ja mä oon aina sanonut näissä hommeleissa, että vaikka nämä puitteet ja laitteet ja vehkeet ja kamat meillä on niin hyvät ja parasta mitä me tänne pystytään hommaamaan, niin ei ne niin tee sitä juttua valmiiksi. Että täällä meidän omalla porukalla meidän henkilökunnalla on hirveä merkitys siinä, että se ilta onnistuu, koska ne ihmiset tänne tekee.